Tervetuloa. Nyt on torstai 8. päivä syyskuuta. Syksy on tullut, mutta ainakin täällä Lahdessa on ollut tänään tosi kaunis aurinkoinen päivä. Tässä on meidän teema tänään. Meillä on vapaa-aika ja harrastukset tänään teemana ja mulla on täällä Nat mukana ja nyt tänään me mennään kylään. Mitä se tarkoittaa? Mitä tarkoittaa, että mennään kylään? Joo. Tiedätkö? Kylään tämä tarkoittaa kotiin tai... Joo. Joo. Kenen kotiin? Minun kotiin. Tai... No joo, jos kaverin kotiin, jos se voi olla kaverin koti myös. Joo, se voi olla minun koti tai kaverin koti. Joo. Kaverin koti, mä kirjoitan tähän. Eli jos mä sanon sinulle, että tule minun kotiin kylään, tule minun luo kylään, niin se tarkoittaa, että sä tulet visiitille minun kotiin. Kulaan tarkoittaa visit. No joo, joo. Tämä on puhekieltä. Se on puhekieltä ja jos sinä katsot translatorista, jos katsot kääntäjästä, niin kyllä on village, mutta se ei tarkoita normaalisti, kun me puhumme. Tule kylään tai minä menen ystävän luo kylään tarkoittaa, että I visit there. Joo, okay, yes. Joo, eli mennään kylään, let's go to visit somewhere. Yeah. Mennään kylään. Joo. No, nyt kysyn sulta ensin, milloin ja kenen luo sä menet kylään? Milloin? Milloin? Ja, mä olin tai mä menin minun kaverin luonne. Okei. Okay. Se oli pari päivän sitten. Aha. Ja. Olisiko vähän aikaa sitten vai pari päivää? Parin päivää sitten. Okay. En muista. Joo. Mä menin mun kaverin luo kylään pari päivää sitten. Joo. Entä kuka tulee sinun luo kylään? Kuka tulee sinun kotiin normaalisti tai usein? Minun kaverit tulevat. Okay. Joo. Minun kaverit. Ja myös minun serkun. Joo. Ja. Joo, asuvatko sun serkut myös Suomessa? Joo, hän asuu Suomessa myös. Okei, okay, joo. Mun kaverit tai mun serkku. Toi, jos on yksi serkku, niin mä kirjoitan näin, kaverit tulevat tai sitten serkku, yksi kappale. Joo, tulee. Hän tulee jo. Joo. Hän tulee. Mä kirjoitin tänne meille, mutta sä voit sanoa myös mun luo, minun kotiin. Mutta meille aika usein normaalisti me puhumme, jos on perhe. Ja. Jos on minä ja niin, minä, voi. Mies, lapset, joo, meille. Ja. Joo. No, kun sä menet sun kaverin luo kylään, niin onko sulla lapsia? Otatko lapset sun kanssa? Minun poika on iso ja hän ei halua mennä minun kanssa. Okay, joo. Hän haluaa ja itse mennä kavereiden kanssa. Enää tulla. Mun kanssa. Se on aina sitten, kun lapset kasvaa, niin he eivät aina halua lähteä vanhempien kanssa.
mulla on ihan sama, mun lapset ovat isoja ja heillä on omat kaverit ja he menevät omaan kylään. Joo. No entä sun naapuri? Ja. Käytkö sä naapurissa? Ei, Suomessa minä koskaan, olen ollut naapurilla. Joo. Vain minulla on vain yksi minun kotimaasta naapuri ja me menevät toiselle ja sitten miten sanotaan? Joo, mulla on vain yksi kotimaan naapuri ja me mennään toisillemme. Toisillemme, joo. Kylään. Noin. Eli mulla on vain yksi kotimaan naapuri ja me mennään kyllä toisillemme kylään, mutta Suomen naapureille en mene. Joo. Joo. No menetkö sä kotimaan naapurille kylään kerran viikossa vai kaksi kertaa kerran kuukaudessa? Joskus me menemme joka perjantaina tai lauantaina toisille. Joo. Joo. Perjantai tai lauantai toisillemme. Joo. Toi on vähän vaikea, koska se on tollainen pitkä toi toisillemme. Toisillemme. Mutta toisille ja sitten me. Me. Joo. Toisillemme. Joo. No sitten tuolla on yksi sana. Tuliainen. Tuliainen. Joo. Ootko kuullut, mitä tarkoittaa? On. Kun sinä saat uuden kotiin ja sitten onko se oikein? No se voi olla. Se voi olla uusi koti, mutta se voi olla myös, kun sä menet kylään. Niin. Kun minä menen ja minä otan mukaan jotain. Joo. Ja tai suklaata tai... Joo, just yeah. Näin. Otan mukaan jotakin. Niin mitä sä otat normaalisti? Normaalisti kotimassa, jos sinä menet kaverille, joka ei ole nähnyt pitkään, aina otan mukaan suklaata tai viiniä tai en tiedä, kakkua tai makea. Suklaata, viiniä, jotakin ruokaa usein. Joo. Se voi olla kukkat myös, mutta usein se on makea. Joo, eli se voi olla suklaata, viiniä, kakkua, jotain makeeta tai ehkä kukkia. Ja. No, mitä sä haluat, jos joku ystävä tulee sun luo kylään, niin mikä on sun suosikki, mikä on sinusta kiva saada? Ei tarvitse ottaa mukaan. Mutta en tiedä. Jos hän haluaa jotain makeata voi olla. Se on mukava. Joo. Myös jotain makeaa, jotain pientä syötävää on ihan kiva saada. Joo, ja onko sulla kokemusta Suomesta? Tuovatko ihmiset vähän samoja asioita? Onko jotain pientä syötävää tai kukkia? Luulen, joo, Suomessa on myös. Joo, mä luulen, se on aika tavallista jotakin ruokaa, koska se normaalisti ihmiset syövät ja tykkäävät syödä ehkä jotain makeaa tai jotain kukkaa. Mutta Suomessa myös ei tarvitse usein tuoda mitään. Voi vain tulla.
No täällä on paljon sanoja ja me voidaan valita täältä ehkä pari, ei oteta monta. Tuossa on onnittelu ja sitten valitaan täältä myöhästyminen ja sitten ehkä kiittäminen ja ehkä toi tarjoaminen. Otetaan tästä 4 sanaa kylässä ja nyt onnittelu. Joo. Niin jos sä haluat onnitella sun ystävää, voi olla hänellä on syntymäpäivä tai voi olla joku juhla, hääpäivä, mikä vaan juhla, niin mitä sä sanot? Onneksi onnea. Joo. Sinun syntymäpäiväsi. Joo. Ja. Joo. Onneksi olkoon. Paljon onnea sun ja. Syntymäpäivänä esimerkiksi. Joo. Se on hyvä fraasi. No, sä menet kylään ystävän luo, mutta ehkä bussi on myöhässä tai on joku probleema. Sä soitat ystävälle, sä olet vähän myöhässä. Mitä sanot? Mä sanon, anteeksi, mä olen vähän myöhässä, mutta ei ole minua. Se kestää vähän aikaa, ei ole minä, sinä voit aloittaa ja mä menen kohtaan. Mä tulen kohtaan. Joo, mä tulen ihan pian. Ihan kohta. Sä voit jo aloittaa. Ehkä hänellä on ruokalämmin tai jotakin. Joo. Toi on tosi hyvä. Anteeksi, mä olen vähän myöhässä. Mä tulen tosi pian ihan kohta. Mutta aloita jo. Joo, no sitten sä olet kylässä ja ystävä tarjoaa sulle esimerkiksi kakkua tai kahvia tai viiniä tai jotakin ja sä haluat kiittää, niin mitä sä sanot? Kiitos paljon, se on tosi kiva. Mä tukan tämä kakusta ja se viini on myös tosi hyvää. Kiitos. Mä haluan maistaa. Joo. Tai ehkä sä voit sanoa, jos sä maistoit jo, niin sä voit sanoa, että oli ihana maistaa. Kyllä. Vai haluatko maistaa lisää vielä? Ei, oli ihana, kun minä maistuin. Joo, kyllä. Joo, oli ihana maistaa ja mä haluan ehkä, jos haluaa lisää, niin ehkä haluan maistaa toisenkin kerran tätä samaa viiniä. Se oli hyvä merkki. Joo. No, täällä on sana tarjoaminen. Mitä on, jos mä tarjoan sulle jotakin, niin mitä se on? Mitä tarkoittaa? Jos minulla on jotain ja mä haluan antaa sinulle. Joo, joo. Ja. Mitä sä sanot, jos sä haluat nyt tarjota mulle jotakin? Minä teen itse minun kotimainen ruokaa. Mä haluan sinä maistaa. Tässä on tosi hyvä ja herkullista. Joo. Tosi hyvää ja herkullista. Joo, mitä sun kotimaan pizzassa on normaalisti? Se ei ole pizza, mutta se on ja. Se on juusto. Mm-hmm. Ja leipää. Okei. Okay. Joo.
Onko se vähän niin kuin piirakka? Joo, se on piirakka. Joo. Se voi olla myös vähän, voi sanoa, että se on pizzamainen. Pizzamainen, joo. Vähän samantyyppinen kuin pizza, mutta se voi olla piirakka. Joo, okei. Hyvä. No sitten me katsotaan, mitä on seuraavalla sivulla. Nyt tehdään pieni dialogi. Mä olen sun pari, kun tänään me olemme kahdestaan täällä. Ja otetaan joku näistä. Sä saat nyt valita, haluatko, että me tehdään pieni dialogi A, B, C vai D. Soitto kaverille, joo. Eli kutsuu kylään, tai sitten sä ehkä puhut kotona, ehkä miehen kanssa, lapsen kanssa. Sä ja valmistaudut, tai mikä? Me voimme aloittaa A. Okay. Joo. No, mä olen nyt sun kaveri, ja sä soitat mulle, niin mä vastaan täällä puhelimet. Marja. Moi Marja, tässä on Natja. Minulla on syntymäpäivä ja mä haluan kutsua sinun perheen kanssa sunnuntaina kuudelta. Minä teen ruokaa ja minä olen myös voin olla jatka vähän, niin mä autan sitten. Ja viiniä ja jälkiruokaa ja minun muut kaverit tulen mukaan myös. Kiitos kutsusta. Ihanaa, kun kutsuit ja sulla on synttärit, mutta mitä mä voisin tuoda mukana? Jos sulla on syntymäpäivä, niin mä haluaisin tuoda jotakin. Ei tarvi enää. No, se on mukava, jos sinä tulen vaan. Joo. Olisi mukava, jos sinä vain tulet, tai sitten aika usein sanotaan, että tuo vain itsesi. Joo. Tuo vain sinut itsesi. Tuo vain itsesi. Joo. No, mutta mä kuitenkin haluaisin, voisinko mä tuoda esimerkiksi vaikka kukkia tai viinipullon tai jotakin pientä? Totta kai voin, joo. Se on kiva, kiitos. Joo, hieno juttu. Ja sä sanoit, että kuudelta, mutta asutko sä kaukana? Missä kaupungin osassa sä asut? Nyt ei tarvitse sanoa totta. Joo, minä asun Vantaalla. Joo. Ja tähän voi sitten laittaa osoitteen vaikka, että mä asun Vantaalla. Ja millä bussilla pääsee sun kotiin? Ehkä se numero, bussin numero on 250. Joo. Okei, 250 pääsee. Mä asun Vantaalla ja bussilla 250 pääsee tähän. Ehkä myöhemmin mä ajan sinun kotiin. Okei. Mä haen sinun kotiin. Mä voin hakea sinut kotoa. Kotoa. Joo. Mä voin hakea sinun kotoa myöhemmin. Okei.
Joo, no se olisi hienoa, koska mä olen vähän huono bussien kanssa. Joo. Joo, no sä kerroit, että myös muita kavereita tulee mukaan, niin kuinka monta kaveria tulee? Kuka muu tulee? Joo, se ehkä 3 tai 4 minun kaverit. Aha. Joo, tunnenko minä heidät? Ei vielä, mutta okay. Joo. Se on minun työkaveri ja minun kotimaasta myös. Joo, okei. Okay. Joo, no sitten minä tutustun heihin. Hieno juttu, kiitos, kiitos kutsusta ja mä sitten tulen sunnuntaina 6:00. Nähdään sunnuntaina. Joo, nähdään sunnuntaina, kiitos. Okei, hyvä. No, sitten meillä on täällä yksi dialogi, ja tämä on nyt tällainen vähän, ihan vähän helpompi versio, koska nyt sä näet minun kommentit tässä, mutta sinun ei tarvitse lukea, mitä minä puhun, mutta katso nämä, missä on sinä. Voit vähän aikaa katsoa. Eli nyt sinä tulet minun kotiin kylään ja sinä tuot viinipullon ja sinä teet, tiedätkö mikä on keksi? Joo. Joo, sinä teet itse keksejä ja tuot mukana. Joo. Okei, okay. Ja sitten sä voit vähän katsoa nämä sinä repliikit, nämä ovat sinun. Sinun täytyy itse ideoida. Joo. Minun repliikit lukee siellä. Ja. Minulla on helpompi tehtävä, sinulla on vaikeampi tehtävä, koska sinun täytyy itse ideoida, mitä sinä sanot. Niin. Nyt voit vielä kysyä, jos et ymmärrä jotain sanaa täällä. Ja sano sitten, kun olet, ootko valmis? Ehkä sinä voit sanoa, ja minä keksin, kun me aloitan, ja se on helppoa. Joo, eli minä aloitan tästä. Eli, moi, tervetuloa pitkästä aikaa. Ihana nähdä sua. Moi, kiitos kutsusta pitkästä aikaa. Ihana nähdä sinua myös. Täällä on, mä tuon sinulle minun itse tehnyt keksiä ja viinipulla. Oi mahtavaa, kiitos. No tuu sisään ja laita takaa tonne naulakkoon. Kiitos. Joo, mä laitan kahvin tippumaan. Juothan sä kahvia? Kyllä mä juon kahvia. No niin. Tule tänne istumaan. Onko sulla lapset koulussa? On, hän on koulussa. Hyvä. No kerro nyt kaikki, mitä sulle kuuluu. Ihanoko tavallisesti menen toissaan ja illalla opiskelen Suomessa suomea ja joskus viikonloppuna tavataan kavereiden kanssa. Tapaan kavereiden kanssa. Tapaan kavereiden kanssa. Kuulostaa hyvältä. No nyt mä kaadan sulle kahvia.
Käytätkö sä sokeria tai maitoa? Mä en muista. Vain maito, kiitos. Joo, ole hyvä. Kiitos. No niin. Mun täytyy korjata, täällä oli, koska hän haluaa tietää kaikki, mitä kuuluu, niin 10 sekuntia on aika lyhyt. Täytyy vaihtaa siihen vähän enemmän aikaa, mutta oliko helppo? Joo, en tiedä, jos mä sanoin kaikki hyvin, mutta se oli helppo. Totta kai mä halusin kertoa vähän pidempi, mutta kun minä aloitan, se on ihan vaikea. No sitten meillä on tässä vielä muutama tällainen tilanne, ja me voidaan ottaa tästä 1 tai 2. Haluatko itse valita numeron vai otammeko vain numeron 1? Jaa, otan numero 1. Joo. Eli se nyt on, ei ole oikeasti perjantai vielä, mutta on perjantai-ilta. Ja sinulla on tylsää. Mikä on tylsää? Boring. Kyllä, joo. Olet yksin, on tylsää ja sinä soitat kaverille ja kutsut hänet kylään. Mitä sanot? Moi, mitä sinulle kuuluu? Mä olen yksin kotona ja nyt tulee vähän tulsa. Mitä sä teet? Haluatko mennä mukaan minun luo? Ja me voimme tehdä uudessa jotain. Ehkä me voimme katsoa elokuvia tai voimme mennä ulos vähän kävelemään. Joo, ehkä voidaan katsoa vähän elokuvaa tai mennä ulos kävelemään. Joo, tosi hyvä. Mitä sulle kuuluu? Mä laitan tuohon alas, niin se näkyy ehkä paremmin. Noin. Oho, tuolta vaihdetaan vielä. Haluatko tulla? Mun mielestä oli tosi hyvä tämä, kun sä kysyit häneltä, että mitä sä teet nyt tällä hetkellä. Joo. Sä olet tosi kohtelias siinä. Joo. Hyvä. Otetaan. Haluatko tulla mun luo? Niin. Ei tarvitse mun luo, se oli kautaa. Mikä oli nimi? Kautaa. Luon kautaa. Visit, how it was? Kylään, joo. Kylään. Ei joo. Tarvitse tämä kylään. Joo, ei ole pakko, mutta voi sanoa. Haluatko tulla mun luo? Haluatko tulla mun luo kylään? Kylään, joo. Joo. No otetaan sitten, tämä on numero 4 on vähän pitkä. Nyt et siivoa pitkään aikaan ja sitten et muista sinun syntymäpäivää. Ja sinulla on monta asiaa kalenterissa. Ja ehkä sinun mies tai ystävä organisoi juhlat sinulle kotiin. Eli joo. Kotona ei ole siistiä ja sinulla on syntymäpäivät, mutta et muista. Sinulla on kalenterissa ehkä monta asiaa ja kotona on yllätysjuhlat. Voitko kuvitella tilanteen? Sukulaiset, relatiivis. Joo. Joo. Aha, minun kaveri tehnyt tämä yllätysjuhla minulle. Tai? Joo. Mies tai kaverit ovat organisoineet ja kaikki on sekaisin kotona ja sinulla on tosi kiire. Okei, joo. Joo. Mitä voisit sanoa? Nyt voit ajatella, että minä olen sinun mies
tai sinun ystävä, joka organisoi juhlat. Joo. Ja mä tiedän, hän organisoi. Mä tiedän. Joo, sä tiedät. Joo. Okei, se on tosi kiva, sinä tekin minulle yllätys, mutta minun täytyy siivoa koti, koska kaikki on sotkuinen ja minun pitää organisoida kaikki tavarat. Minulla ei ole aikaa, koska minun täytyy mennä toissa ja sitten minulla on kurssit ja minulla ei ole aikaa. En tiedä, mitä tehdään nyt. Minun täytyy aloittaa. I will stay kotiin ja illalla mä menen tosi pitkään aikaan nukumaan ja mä voin siivoa vähän luo. Sitten voin vähän siivota. Joo. Nyt tuli heti hirveä siivousstressi, kun on juhlat tiedossa. Joo. Eli on tosi kiva, että järjestit yllätysjuhlat, mutta nyt mun täytyy siivota. Kaikki on sekaisin. Mä käyn joka päivä töissä ja kurssilla mulla ei ole aikaa. Ja ehkä se auttaa, että sä menet aikaisin nukkumaan ja sitten heti aloitat ison siivoamisen. Joo. Joo. Juhlat ovat kivoja, mutta joskus ne aiheuttavat stressiä, niin kuin ehkä tässä. Joo. No sitten otetaan, katsotaan, täällä on mielipide ja täällä on sitten, otetaan täältä vielä viimeinen tehtävä, mielipide. Ja tässä on nyt kaksi vaihtoehtoa. Saat valita, kumpi on parempi. Onko selvä, mikä on kutsu? Joo. Joo. Eli toiset ihmiset sanovat, että Suomessa kylään voi mennä vain, jos on saanut kutsun, mutta se ei ole kaikissa perheissä, kaikilla ystävillä sama juttu. Toisten luo voi hyvin mennä, vaikka ei ole kutsua. Ja ehkä sun kotimaassa on helpompi mennä ilman kutsua kylään. Niin tämä A. Ja sitten toinen on se lahja. Että onko hyvä tuoda lahjoja vai ei. Joo. Mä voin aloittaa A. Okei. Okay. Joo. Odotas, mä laitan tuosta merkin sinne. Ja tää on nyt mielipide, eli mä haluan tietää, oletko sä samaa mieltä vai oletko eri mieltä ja miksi. Ole hyvä. Joo. Mä olen samaa mieltä. Suomessa voi mennä vain, jos on saanut kutsut, koska se on kohtelias ja mä itse en voi mennä minun kaverin kotiin kulaan, jos hän ei kutsu minulle, koska se ei ole kohtelias. Ja minun kotimassa se on vähän eri. Sinä voit mennä, jos sinun kaveri on tosi sinun lähellä kaveri. Se paras kaveri. Sinä voit mennä sinun sukulliset kotiin
Kyllä, mutta minä itse minun kotimassa en voi minä nyt, koska mä en halua, jos mä en tiedä, mikä hän on, jos hän ei ole kotona, jos hänellä on jotain viereitä kotiin, jos mä et halua, minkälainen situaatio hänellä on, mä en voi mennä ilman kutsua. Joo, en tiedä millainen tilanne, situaatio, tilanne. Joo, tilanne mä unohtin. Jos mä en tiedä millainen tilanne hänellä on, mä en voi mennä ilman kutsun. Joo. Kulaan. Ja minusta se on kohtelias aina, jos minun kaveri soittaa minulle ensin ja sitten hän tulee. Ja Suomessa melkein kaikki me teemme tämä tässä, koska se voi olla minä ei ole kotona. Mutta se on ok, jos minun tosi paras kaveri tai sukulaiset menet ilman soittaa. Se on ok minulle myös. Jos hän tietää, mä olen kotona. Joo, tosi hyvä analyysi. Eli on ok, jos tosi läheiset ihmiset tai sukulaiset tulee jo ilman soittoa ja he tietävät, että mä olen kotona. Joo, ja juuri näin se varmaan on tosi usein, että Suomessa mä luulen, että ihmiset on koko ajan viemässä lapsia harrastuksiin tai töissä tai heillä on omat harrastukset tai joku. Että se on vähän sattumaa, jos ystävä on kotona, niin on hyvä. Toi mun piti kirjoittaa sinulle tuo on hyvä varmistaa, to confirm. Se on niin kuin varmistaa. Hei, tosi hieno vastaus, tosi hieno mielipide ja siinä oli myös paljon perustelua. Eli oli hieno mielipide ja ajatus. Tässä kaikki tänään. Me puhuttiin kyläilystä ja lopuksi mä laitan tähän tällaisen sanalistan, josta voi miettiä. Mm-hmm. Täällä on toi varmistaa ja kylässä tuliaiset. Ja olikohan täällä tuliaiset, mitä sä tuot mukana ja vieminen, tuominen ja sitten sovitaan etukäteen, että tulenko kylään vai ei. Joo. Oikein paljon kiitoksia sulle ja kiitos. Nyt on kello on vähän vaille 7, lopetellaan tänään ja jos ensi viikolla haluat tulla mukaan, niin normaalisti samaan aikaan. Totta kai mä tulen. Kiitos paljon. No niin, kiitos sinulle. Mukavaa loppuviikkoa ja viikonloppua. Samoin. Moi moi. Moi moi. Hei hei. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.